kuin kyliin. Kuuntele Jaaran tarinaa. Näin kotisohvallesi maailman sä saat. Anna veskun ajaa ja Jaaran opastaa. Nyt mennään kohti maailmaa. Tervetuloa mukaan tähän meidän pikku suomilomaisen kolmanteen jaksoon. Olisi aika aamupäivästä, kun oltiin syöty ja nukuttu ja oli aika vetää kiilat pois auton alta ja pakittaa kohti uusia seikkailuja. Kiitoksia vaan kovasti Silver Sand Campingille. Viihdyttiin oikein mukavasti, mutta annetaan puheenvuoro tässä tapauksessa minulle itselleni. Ole hyvä, Vesa. Erinomaisen hyvä. Meinasin sanoa huomenta, mutta kyllähän se on jo aamupäivä, melkeinpä päivä, kun lähdettiin liikkeelle. Mä ajattelin kuin Uno Turhapurot tuolla Silver Sandissa. Ja täytyy sanoa, että oli kyllä melkoista luksusta päästä puusaunaan ja poreammeeseen. Voi että kun aina reissupäivänä pääsis tolla sen tekemään. Vielä kesäaikaa siihen olisi saanut kiviuunipizzan ja huurteisen päälle, niin ai ettiä, että kyllä olisi ollut ihan jees, mutta mukava se oli grillaillakin ensimmäisen kerran tänä keväänä. Ollaan säästelty tällaista spesiaalihetkeä varten grilliä. Ihan mukava kokemus. Me tykättiin. Näissäkin on omat hyvät puolensa, kun on sesongin ulkopuolella liikkeelle ja saa olla ihan omassa rauhassa. Ja ei ole, me olihan siellä kaksi vankkurilaista, missä oli väkeä meidän lisäksi ilta-aikaa, mutta kyllä me tykätään siitäkin, että on niinku tyhjä camping-alue, että saa sitä omaa rauhaa. Ennen kaikkea meidän pissaset tykkää, kun ne aina vähän pelkää älämölöä, niin saivat kerrankin kunnon iltalenkin tuossa tehtyä. Ja mitäs me nyt sitten tehdäänkään? Jaana tuossa hiljattain jossain videolla sanoi, että no, ei se näillä sanoilla sanonut kuin minä. Lainaan tässä suurta idoliani Clint Eastwoodia sanomalla, että mielipideet on kuin persereijät, jokaisella on sellainen. Ja me käytiin viimeksi, oliko viime vai edellisenä keväänä, Matilde Dahlin Ruukissa. Ja pikkusen moitittiin se harmajaksi paikaksi. Harmaja paikka se tulee tänäänkin olemaan, mutta annetaan hänelle toinen tilaisuus. Ehkä saadaan ihan uusi näkökulma siihen ja vaihdetaan sitä mielipidettä. Ei sit ikinä tiedä. Aina pitää kaikkea kokeilla, paitsi kansantanhuja ja omaa äitiä. Mutta ei me välttämättä sinne mennä, että jos siellä ei palvelut pelitä tähän aikaan vuodesta, niin polkaistaan kaasua ja vaihdetaan paikkaa. Meillä on kyllä mahdollisuudet olla vaikka puskassa täällä. Hankohan sijaitsee, niin kuin kaikki tietää, Hankoniemellä, eli sieltä täytyy palata samaa tietä takaisin, on menossa mihin suuntaan hyvänsä. Sen jälkeen ajettiin lyhyt, mutta uljas siirtymä pikkusen länteen kohti Matilde Dahlia. Ja täshän myö nyt sitten saavutaakin Matilde Dahlia. On pikkusen harmaamman näköistä kuin viime kesänä. Mähän kävin täällä moottoripyörällä yhdellä reissulla, mistä siitäkin on tehty uljas hemmavideo.
terkkuja täältä Matilde Dahlin matkaparkista. Me oltiin vähän haaveiltu, että tämän netin mukaan piti olla tuo viereinen ravintola tänään auki. Ainakin lounasta kello 15 asti. Että oltaisiin päästy ulos syömään, mutta no, ei se nyt sitten ollutkaan auki, niin tehdään sitten taas vankkuriruokaa. Ja tälläkin oli aika hiljaista tämä matkaparkki pitäisi tuohon, mikä tuo Matildan marinaa käydä maksamassa. Tuossa oli ohjeet, että käy maksamassa, mutta oli ovet kiinni ja soitin sitten rouvalle, joka neuvo, miten täällä pääsee majoittumaan ja hoidetaan rätingit sitten huomenna. Nyt onkin ainutlaatuista, ollaan nähtävyydessä kissojen kanssa nelisteen. Täällä on hyvin hiljaista. En tiedä, vaikka tästä olisi vielä ihan hyvä reissu. No, tällä reissulla me ollaan oikeasti säästetty aika paljon syömisessä, kun ollaan itse asiassa kaikki meidän ruuat tehty vankkurissa. Mutta tänään oltiin henkisesti varauduttu viemään hirveä kasa rahaa ravintolaan ja ehkä syömään kaksikin kertaa siellä. No ei syyä, meillä on nyt Jaana sekoittelee herkullisia Reve kuppinuudeleita. Nyt on sitten eväät syöty. Maukas nuudelisoppa ja kissat kävi pitkällä kävelyllä. Ja lähdetään tekemään lähialuetiedustelua tässä. Et kun oikein tarkkaan katsotaan, niin melko hiljastahan täällä matkaparkissa on. Edelleen ollaan ainoat ihmiset täällä. Todennäköisesti tullaan ainoat olemaankin. Ja tää ruukkialuekin kumisee suorastaan tyhjyyttään. Ja Lady Satsuma siellä ottaa valokuvia. Näköjään tuo museo näkyisi olevan auki, missä käytiin viime reissullakin. Ja tähän kohtaan mun on pakko antaa editoijan varoitus. Kohta rupeaa vesi lorisee niin paljon, että nyt on hyvä tilaisuus pistää pauselle ja käydä vessassa. Eikä tässä vielä kaikki. Muistithan käydä vessassa. Ihan näin pikaisella vilkaisulla haiskahtas, että täällä on ihan samat jutut kuin viimeksikin, kun täällä käytiin. Mutta erityisen spesiaalia tästä nyt tekee tällä hetkellä. Ollaan täällä kissojen kanssa ihan nelisteen. Tämä ei kyllä taida olla tämän ruukin tuotteita. Javalta näyttää kovasti ja Javahan se on. Et varmaan käynyt vessassa, vaikka varoitin. Nyt on viimeinen tilaisuus.
Joo, tämän Teijon kautta Matildin Daalin ruukinahan perusti siis Efraan ja Anne Kaartin pikkusen hulttio, vanhin lapsen lapsi Adenoid Kaartia. Hän oli kova sopan perää niin kuin isoisänsäkin ja päätyi sitten lopulta asumaan tähän takana oli olevaan Kallion koloon. Ja tämän takanani näkyvän tuhatlukuisen yleisön edessä haluan esittää nyt kauniin oopperan aarian. Täällähän kesäisen aikaa on majoitusta sitten muillekin kuin karavaanareille. Tuossa edessä on tuo hotelli Matilde Dahl ja lisäksi tuossa Matilde Dahlin marinassa mainostettiin olevan vuokrattavia huoneita. Että ei tarvitse olla vankkuriakaan mukana, jos tänne haluaa tulla. Tämä on tosi kivoja kauppoja oikeasti. Kivat siis näitä ikkunat ainakin. Joo, siis ikkunat. Mihin toi meni tuo ovi, mikä tuolla on auki, tuo ainoa? Sitä mä en mennyt katsoa, kun siinä ei lukenut mitään. Mä voisin tulla tänne henkilökunnan. Näin keväällä. Joo. Mukavan leppo saa hommaa. Jätetään tuosta koodi näkymättä ja mennään kurkkaa minkälainen vessasuihku. Oi, tämähän on oikein hyvä. Niinhän mä sanon. Lämmintäkin täällä. Joo. Siinä on suihkukoppi, yläsuihku, alasuihku. Joo, voi käyttää molempina ja vettä tulee niin kauan kuin haluaa. Joo. Kakkis pönttis. Kyllä täällä voi käydä ja ajattelinkin käydä just nyt. Iso jakkara. Kato. Viisi koukku. Viisi koukku, onko uusenkaan? Oh. Hitsin pimpulla, kun me ollaan aina jotenkin hassua aikaa liikenteessä. No, se johtuu siitä, että me ei vietetä kesällä kesälomaa. Sen takia nämä sinänsä varmaan kesällä ihan jättihyvät paikat, niin on tälleen kauniisti sanottuna vajaa käytöllä. Mutta kyllä mä voisin itseni tohonkin kuvitella syömään jotain pöperöä. Ehkä kenties nauttimaan alkoholijuomaa, joka on suosikkijuomaani. Täällä on muuten pienen pieni tuuli. Tervetuloa karavan keittiöön. Helppoa karavan kokkausta osa 2 ja tämä on sitten tosi helppoa. Meillä on tässä tämä Omnia uunia, niin kuin näkyy, niin siitä on aika paljon käytetty. Meidän on tarkoitus tehdä tänään sitten fish and chips. Ja tämä on todella helppo. Silikoonivuoka on hyvä tai sitten sulla on se foliovuoka, mutta mä laitoin tänne ruokaöljyä. Ja talouspaperilla nyt vähän sitä levittelen tänne, ettei se köntsäänyt tohon noin. Noin, se oli siinä. Laitetaan toi tohon. Kansi kiinni. Ja laitetaan uuni kuumaan. Noin. Seuraavaksi me laitetaan sinne ranskalaisia ja kalaa. Oho. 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 Joku tipahti tonne keskelle. No niin, nyt se ei. Se on
kuoria. No niin, siellä on nyt ranskalaiset ja tota, nämä on muuten ihan piru hyviä, hemmetin halpoja ja tosi hyviä. Laitetaan tuohon päälle nyt nämä kalat. Tämä Omnia on sitten piru kuuma, sen kanssa kannattaa olla varovainen. Että... Noin. Sitten kansikin. Tää on helppoa karavan ruokaa. No niin, ja helppoa karavan kokkailua sitten jatkuu tää meidän tän illan ruoka. Elikkä ei me mitään salaattitarpeita osteta. Me ostetaan aina tämmönen valmis salaattirasia ja joskus sitten tuunataan sitä. Minä heitin nyt tähän kreikkalaiseen salaattiin sekaan sitten ekstrasti vielä oliiveja ja valkosipulia. Elikkä ei aleta itse leikkelee tomaatteja eikä osteta salaattipusseja, vaan se on valmis salaatti, se tulee viimeistään kahden päivän sisään syötä. Todella helppoa ja kätevää. Käytämme tätä myös kotona nykyään. Johan oli vallan erinomaisen rauhallinen yö ja aamulla lähdettiin sitten, tai mitä aamua tämä nyt oli, päiväähän tämä melkein on liikkeelle, mutta laitoinpa toki Lady Satsumaksen hoitamaan perinteiseen tapaan meidän leirintämaksun. Nyt kun näin oli sovittu, että seuraavana päivänä hoidellaan homma maaliin. Ja tässä mä nyt jätin ihan tarkoituksella nopeuttamatta pienen pätkän Matilde Dahlin idylliä. Ole hyvä. Se on jälleen kerran aurinkoista huomenta. Tämän ihmeellisen kotimaan miniloman viimeistä päivää mennään. Ja vielä yksi pikku business-tapaaminen tässä on, niin sitten on lomaviikon työt tehty. Ihan tässä täytyy vielä kerran kiittää Salkku Oy:tä näistä meidän makeista uusista virkavaatteista, niin kuin joku meni tuolla Facebookin sivuilla keksimään, että näähän on Vandermedian virkavaatteet. No todellakin, niitähän nämä on virkavaatteita ja on todella hyvän näköiset. Kehtaan kyllä näissä lompsia enemmältikin ja oikein hyviltä tuntuvat. Aurinko paistaa, se alkoi tietysti keli paranee, kun tämä loma tässä hiipuu. Mutta päätettiin, siis lomahan meillä jatkuu, se jatkuu nyt sitten kotona pari päivää, että päätettiin tänään aloittaa se grillikausi kotonakin. On tää vaan hienoa homma. Pitkään makailtiin tossa ja kaikessa rauhassa syötiin aamupalat. Oli nyt vähän erilainen kokemus tuo Matilde Dahl, vaikka oli samannäköistä kuin viimeksi, mutta onhan tosi jotain spesiaalia, että sä oot yksin tollasessa paikassa ja pääset lompsottelemaan kaikessa rauhassa ja tuntuu niin kuin jotenkin VIP-vieraalta olo. Eilen illalla jo vähän sanoinkin, että meille on vähän niin kuin huonoja nämä kotimaan nähtävyydet, kun me ei kesällä pidetä lomaa, niin me ei silloin parhaaseen aikaan oikein päästä mitään katsomaan, kun olisi kaikki palvelut auki ja ravintolat auki ja camping-alueet ja matkaparkit toimisi täydellä tehollaan. Täytyy jonkun verran antaa anteeksi ja nähdä sitä paikkaa kaikessa potentiaalissaan. Mutta joo, ei nyt harmittanut ollenkaan. Ihan kiva yhden yön visiitti, vaikka oli vähän palvelut pois käytöstä. Mutta onneksi meillä oli jääkaapissa evästä, niin saatiin maarut täyteen siitä huolimatta. En mä sen enää. Ehkä käytävä tasoittavasti selkeä. Tämän Matilde Dahlin ruukinhan perusti siis Efraam ja Anne Kaartin
vanhin pojan poika Adenoid. Terve. Tätä ei voi kyllä julkaista. Hiljainen on kylätie, joka ennen sun naurustas kaikui. Niin mähän on alkanut tutkia Annen historiaa, että ehkä joku kerta päästään sitten perehtyä, mitä Efraimin vaimo Anne on sitten elämänsä aikana seikkailut ja tehnyt ja saanut aikaiseksi. Ei ihme, että Efraim rakastui Anne. Isot rinnat, täyteläiset huulet, kiinteät pyöreät pakarat, polvet kuin... Ja vintti kuin velhoja. Kunnon kirkkovene. Täällä. Tää on tosi siisti. Meis pois, mä käyn pitkään. Ja siinä, hyvät katsojat, on Efraim Kaartin historiallinen Kikulin lämpötila. Pannaan sormin mittasuhteen. Tän takia Anne tykkäs Efraimista. Ja päivää, mitäs rouvelle saisi olla? Meillä olisi täällä myynnissä erinomaisen hyviä talikoita. Yksi kappale. Sekä puukeppi. Ei, mutta on tossa kivikin. Kivi on, se on kaikista kallein, se on 600 euroa. Ai. Tän kepi saa 20. Okei, myydäänkö tässä seksiä? Seksiä saa 30 sentillä. No mennään, mä otan niitä kolme. Kolme? Ei meillä ole niin montaa. Eikä tuo äskeinen koju ollut ollenkaan ainoa myyntikoju täällä, mikä oli auki. Täältähän löytyi vastapäätä toinen. Päivää. Päivää. Mitäs täältä saa ostaa? No, meillähän on, nyt on ihan huipputuotteet, nyt kevään sesonkin juttuja. Amppeliruukku, tämmönen valkoinen muovinen. Joo, hieno. On. Sitten on tämmönen valkoinen muovinen puutarhajakkara. Ui, onko se boho? On. Ja on pysytään samassa tyylissä, niin meillä on sitten toi valkoinen muovinen postilaatikko. Mut pikku hetki, sä oot niin hauskan näköinen kaveri, mä kaivan sulle yhden spessujutun täältä. Oota hetki. Oho, nyt rupes oikein jännittää. No sitten meillä olisi tämmönen tyyliin sopiva punottu kupuksen tämmönen pääpanta. Lämmittää korvia, nythän tää tulee aika paljon. Et mitäs pannaa? Saaks noi hiukset kaupan päälle? Saa hiukset kaupan päälle. Tää kyllä näyttää vähän niin arvokkaalta, että voi olla, ettei meikäläisellä ole rahaa. Mitäs jos tehtäis sellainen könttäsumma nyt näistä kaikista? Mä ostasin sekä ton amppelin ja sitten muovituolin, postilaatikon ja pistetään sitten toi vielä toi punottu hiuspömpeli niin siihen kaupan päälle. Niin mikäs se voisi olla sitten? Jaa, no mitä mä nyt sanoisin? Tää on tarkkaan mietitty summa. Sanotaanko nyt sit sellainen 1 500 000? 1 500 000? Joo. Mutta tuossa vastapäätä oli joku kaveri, joka myi seksiä 30 sentillä. Niin. Tota, jos sen antaisi vaihtarina, mikä sitten olisi hinta? Joo, että seksiä? Niin, 30 sentillä. Joo. Niin se otettaisiin pois siitä, että tulisi tällainen no niin sitten mä maksan sulle kympi, jos kymppi. Kaikki kerralla. Tuleeko se kymppi kanssa käteisenä? Joo, voiko sen maksaa seksillä? Ai vitsi, voi niin isosta rahasta kyllä antaa takaisin. Tuleeko sulle kaupat vai hölmähän? Se, joka ei puolta tarjoa, niin pistetään sitten vitoseksi. Vitoseksi? Vitosella seksiä. 30 senttiä kerta, niin laske siitä monta kertaa saat. Olisiko vuoden loppuun sitten? Joo, vuoden 2029 loppuun.